Nuori mies esitti Kainon toiveen, mutta nyt tuli hieman kynnystä. Mä pidän äkkiä treenit itseni kanssa. Mä soitan pienen pätkä. Kokonaan en muista. Pari vuotta meni Hanoi Rocksin riveissä. Ai niin, hei. Mulla on vielä yksi juttu teille. Hei, kukaan ei sit soita 7 päivää lehteen. Eikö, hei, juttu on vanhentunut, rikos on vanhentunut. Muistatteko, kun Andy McCoy tipahti sieltä parvekkeelta? Joo. Rikkoi jalkansa ja tuli mistä jostain 3. kerroksesta asfalttiin. Mut ettepä tiedä, minkä takia hän tippui sieltä. Minä nimittäin kysyin sitä häneltä. Ei kukaan työntänyt, joo. Mutta hyvä arvaus. Se en ollut minä. Joo, mä kysyin sitä Andyltä sitten tuohon, kun oltiin Ruotsissa soittamassa. Että hei, niin se juttu, kun sä tiput sieltä parvekkeelta, niin miten se on niin kuin mahdollista? Selitys oli hyvin Andy-mäinen ja yksinkertainen. Alakerran naapurin parvekkeella oli kori lonkeroa. Miettikää, te tuutte töistä kotiin illalla ja näette parvekkeellanne erittäin juopuneen Andy McCoyn ja kori lonkeroa tyhjänä.